Pitkä matka koirilla edessä. Parhaita kiinnitetään numerolla 6 Didit, sieltä koirat numerolla 3 kuittaa. Vien pysäytyspaikan kohdalla ohi ja kuroo kaulan kärjessä Notos, kun tullaan ensimmäistä kertaa. Maali suoralle, Notos johtaa. Kakkosena Wild Cherry. Nyt Notoksen johtoasema hieman ehkä niukkenee vielä kuitenkin täysin riittävästi. Saavatko muut sieltä vielä yhden vaihteen lisää vai tuleeko Notos ykkösenä? Koira numero 1 Wild Cherry siellä pitää hyvin kakkospaikkaa. Hyvin Wild Cherry ottaa kiinni vielä tässä viimeisessä kertaa suoralle tultaessa, mutta voittaja. Ja näin veräjä alkaa ja parhaiten lähtee koiran mantelilla 2 ja alkaa vauhdilta lähtee haastamaan koirat 3 ja 4. Sieltä ykkönen kuittaa sisäpuolelta ohi koira numero 1 Ice Power siitä röysiällä ohituksella. Ykköseksi hienosti sitä kautta sieltä lunasti ykköspaikan koiramanttelilla 1 ja Ice Power. Kakkospaikkaa pitää koiramanttelilla 3 JX Bounty ja kolmostilassa taistellaan. Kolmostila Taisinen. Kovin narttu tällä sprinttimatkalla kauden viimeisessä kilpailusta. Veräjä aukeaa parhaiten kirjoittaa koira numerolla 1 Hösök, jonka johdolla mennään ykköskaarteeseen koiramanttelilla 4. Kate Priestley pitää kakkospaikkaa kolmospaikasta. Tiukkaa taistelua ykkösenä Hösök, kakkosena Kate Priestley, mutta sieltä tulee koira numero 5, joka Veräjä aukeaa parhaimman lähden saa koiramanttelilla 2 Kate Fransa, jonka johdolla tullaan ykköskaarteeseen. Koirat 3 ja 5 ovat siellä tiukasti haastamassa. Koira 5 kuittaa kaarteessa ohi Boreas, jonka johdolla mennään. Tiukkaa taistelua kakkospaikassa siellä koiramanttelilla 4. Lupus vääntää kovasti. Tuleeko joku ohi? Boreas on jo ottanut varman voiton. Siellä kakkos- ja kolmostilanteessa on todella kova kilpailu. Kakkoseksi tänään koiran sijoituslähtö. Tasainen lähtö sieltä kuitenkin koiramanttelilla 3 kirii. Johtoon kun tullaan ykköskaarteelta sisältä koira numero 3 johtaa. Koira numero 4 Koninga Hill on siinä aivan kannoillaan. Tullaan vielä koira numero 3. Johdolla myös koira numero 5 Galloway Pipe kirii kovasti. Tuleeko sieltä kaarteesta ohi? Hyvin tasainen lähtö. Kuka tulee ykkösenä maaliin? Kiriikö koira numero 5? Kyllä, koira numero 5. Kuka nuorista koirista ottaa himotun tulokaspaljan? Se näemme ihan juuri hetken päästä, sillä veräjä on auki. Sieltä parhaiten kiinnittää koira numerolla 1 Super Tom Tom, jonka johdolla tullaan ykköskaarteeseen. Koira numero 2 on siellä kakkosena. Siellä vähän kontaktia, kakkonen pysyy edelleen siellä kakkosena. Super Tom Tom johtaa, Lips on kakkosena, kolmantena Special Dose. Super Tom Tomin johdolla tullaan ja Lips on siellä ottamassa hieman eroa kiinni, mutta riittääkö ero? Vai tullaanko maaliin? Kyllä, Super Tom Tom voittaa, kakkosena Lips, kolmantena Special Dosen.